Tätähän se kaupungin arkipäivä on. Autojen kiireisiä pyöriä, asfaltin kopinaa, tungosta ja tyrkintää. Kukapa ei tästä ympäristöstä kaipaisi suviseen luontoon, välkkyvien vesien partaille, auringon alle. Saadakseen lyhyeltä lomaltaan täyden virkistyksen valitsevat yhä useammat lomakohteekseen jonkin etelän maan, jossa sentään varmemmin on aurinkoa ja lämmintä kuin täällä Pohjantähden alla. Matkatoimisto antaa asiantuntevaa apua ja vapauttaa monesta järjestelyvaivasta. Lomamaaksi valittiin tällä kertaa uusi matkailumaa, iloinen ja aurinkoinen Bulgaria. Lentämällä kalliita matkapäiviä ei kulu hukkaan. Muutamassa tunnissa taittuu pitkä taival, maanosan halki, pohjan periltä, etelän auringon alle. Lentäminen suurella suihkukoneella onkin jo sinänsä elämys. Teräslintu on tuonut lomanviettäjät Varnaan, josta bussi vie Nessebariin, kaupunkiin, jossa uusi ja vanha antavat toisilleen kättä. Aurinko paistaa pilvettömältä taivaalta, musta meri välkkyy tuhansin timantein, lempeä tuuli tuo etelän kukkien tuoksuja. Balkanin niemimaan ikivanhalla Bulgarialla on monta nimeä, kuten rakkaalla lapsella ainakin. Sitä nimitetään Balkanin helmeksi, auringon maaksi ja ruusulaaksoksi. Muutaman viime vuoden aikana on lähelle tätä vanhaa kaupunkia rakennettu monta uudenaikaista hotellia lisääntyvää vierasjoukkoa varten, sillä Bulgarian suosio vanhojen matkailumaiden rinnalla on runsaasti kasvamassa. Vuodesta 1959 alkaen Bulgariassa on rakennettu noin 3000 vuodepaikkaa vuosittain. Vuodesta 1965 lähtien on tarkoituksena rakentaa vuosittain 8000 vuodepaikkaa lisää. Mutta rinnan näiden uudenaikaisten hotellien kanssa on rakennettu myös perhemajoja, joissa asuminen on varsin halpaa. Hiekkarantoja riittää silmän kantamattomiin, ja etelän aurinko paahtaa hiekan lämpimäksi. Tämä on oikea paratiisi lomailijalle, joka haluaa nauttia lekottelusta ihmeellisellä kultahietikolla tai lämpimän meren kirkkaassa vedessä, virkistyä urheilusta ja kiinnostavasta kansainvälisestä seurasta tai etsiä vain lepoa. Vielä lokakuussakin on veden lämpö 20 astetta. Näillä leveysasteilla on pulmana ainoastaan se, kuinka suojata ihoa liialta auringolta. Mutta kun muistaa Pohjolan pitkän talven ja sateisen syksyn, osaa auringosta nauttia täysin siemauksin. Rannalla on käytettävissä myös vesikelkkoja, joilla voi polkea niin kauas kuin rohkeutta riittää. Vilpoisan metsikön keskellä sijaitsevat viehättävät bungalovit. Ne ovat tarpeellisin mukavuuksin varustettuja moderneja rivitaloja, hauskoine 2 hengen huoneineen ja ulkotiloineen. Niissä voi mukavasti viettää perhe-elämää omassa taloudessaan.
Bungalovin aurinkoisella terassilla voi tämäkin arkkitehtipariskunta siirtää luonnosvihkoonsa bysanttilaisen arkkitehtuurin rikkaita muotoja. Niissä riittää tutkimista ja oppimista vielä kotonakin. Jokaisella hotellilla on omat erikoispiirteensä. Hotelli Globus on monelle Nessebarin kävijälle jo tullut tutuksi viihtyisenä asuin- ja ruokailupaikkana. Sen edustalla ja ruokasalissa kaikuu monikielinen puheen sorina. Ravintolassa tarjotaan bulgarialaisen keittiön erikoisuuksia, tuoreita hedelmiä ja mainioita viinejä. Pohjoismaisen matkailijamäärän lisännyttyä ovat ravintolat liittäneet ruokavalioonsa myös niitä ruokia, joihin näissä maissa on totuttu. Vaikka Bulgaria on varsinkin toisen maailmansodan jälkeen voimakkaasti eurooppalaistunut, sen kulttuurista ja elämäntavoista huokuu eräänlainen roomalais-slaavilais-itämainen tunnelma. Vanhassa Nessebarissa liikutaan tuhatvuotisten kulttuurimuistojen ilmapiirissä. Tutustuminen kaupungin vanhaan osaan on uudenaikaisen aurinkorannan jälkeen erinomaisen mielenkiintoista. Vanhojen temppelien kaaret ja holvit kertovat täälläkin ihmisen ikuisesta pyrkimyksestä korkeampia voimia ja arvoja kohden. Vaikka bulgaarit ovat historiansa aikana kokeneet monia vaikeita aikoja, he eivät ole menettäneet elämän myönteisyyttään. Ihmiset ovat aitoja, teeskentelemättömän ystävällisiä. He ovat ylpeitä vanhasta kielestään ja ikivanhasta kansankulttuuristaan. He haluavat kaiken nykyaikaisuuden rinnalla säilyttää niitä tapoja ja tottumuksia, jotka kuuluvat juuri heille. Nessebarista voidaan tehdä laivamatka Istanbuliin, kauneudestaan kuuluun itämaiseen suurkaupunkiin, moskeijojen ja minarettien kaupunkiin. Istanbul on puoleksi Aasiaa ja puoleksi itää. Sen pitkä ja rikas historia on sekä idän että lännen voittoja ja tragedioita. Kaupungin kapeilla kujilla voi kuulla päivittäin papin kutsuvan minaretistaan oikeauskoisia muhammettilaisia rukoushetkeen. Idän ihmeitä täynnä on Seralji, Turkin sulttaanin entinen asuntopalatsi ja haaremi. Sen kullalle kiiltävät salit huokuvat vielä itämaista mystiikkaa ja outoja tapoja. Aarrekammioiden ja posliinikokoelmien arvo on mittaamaton. Monella hyvällä on vain yksi paha puoli. Se loppuu. Lyhyt loma on ohi, on aika palata kotiin. Teräslintu kantaa lomailijat lumihuippuisten vuoristojen, kristallinkirkkaiden järvien ja tuoksuvien ruusulaaksojen yli takaisin kotiin. Päivien nopeata lentoa haikaillessa ollaan yhtä mieltä siitä, että tämä matka maksoi vaivan.